Ja otan tän vaan Danielin kaappiin ja kaikki on täydellistä. Ovatko kaikki paikalla? Hetkinen. Missä on Candice? Onko joku nähnyt Candicea? Hänen täytyy mennä vessaan. Ai. Hän siis myöhästyi tunnilta. Ahaa. No kaipa me sitten kaikki joudutaan. Sori, mä vähän myöhästyin. Anteeksi. Ai, sieltä neiti Candy saapui. Aloitetaan tunti. Hei, mikä nyt? Tarpeet ei voi kestää noin kauan. Me oltais kaikki voitu saada jälkää sun takia. Sori. Tytöt. Charlotte ja Candice, onko teille jotain sanottamaa? Ei, opettaja. No, minulla on. Ai, haluaako neiti Candice kertoa meille jotain esi-isimien historiasta? Tietysti, arvonopettaja, olenhan teidän hyvä oppilaan. Haluan aloittaa kertomalla sille. Voitko odottaa pikkuhetkisen? Mun pitää käydä tekemässä yksi juttu. Okei. Hetkinen. Mikäs tämä on? Oi ei. Onko tämä Charlottelta? Ja tällainen oli esi-isiemme historia. Kiitos. Bravo! Minulla oli vähän epäilyä aluksi, mutta kyllä se hienosti meni. Oi ei, kello on niin paljon. Nyt voitte lähteä. Hei Candice, se meni tosi hyvin. No, mustakin vähän tuntui siltä. Mä vähän epäilen, mitä sä olisit tehnyt. Ai, niinku mitä? Alkanut pelleilemään tai jotain. En mä niin ois tehnyt. No se olikin vaan epäilys. No mitä se mennään? Okei. Joo. No mitä nyt? Näitä kun Daniel poistuisi luokalta kesken tunnin, ei se ikinä tee niin. Ei niin. Sillä oli varmaan jotain tosi tärkeää asiaa. Miksei se mukaan voisi käydä vessassa? Se on niinku tosi älykäs, tosi kiva ja sitä paitsi tosi luotettava. Ja paras oppilas niinku meidän koulusta. Se ei ikinä lintsaisi. Mistä sä tiedät? Mä oon tuntenut sen kauemmin. Okei. Älkää nyt alkako taas. Ei mitään aleta. Mut se vaan tuntuu jotenkin oudolta. Ai, no ehkä se kävisi vaan sen kaapilla. Hetkinen. Sen kaapilla. Sit sä oot varmaankin lukenut sen. Mitä sä puhut? En mitään. Okei. Niin kuin mä olin sanonut. Voitaisko puhua? Okei. Kahden kesken. Okei. Nähdään kohta.
Mikä tää on? Kirje. Mikä muukaan? Kato keneltä se on. Charlilta? Sä siis luulet, että mä lähetin tän sulle. No niin, taisit. Hei, okei. Luulen, että sä tulkitset mut ihan väärin. Eli, mä oon yrittänyt olla vaan kiva. Se ei merkitse mitään. Mä olin vaan kiva, okei? Paina se sun ison kalloos. Mä en lähettänyt tuota kirjettä. Ihan sama, mutta me ei olla mitään, okei? Ei mitään. Hei, hei. Mennään kertomaan Dionalle. Charlotte? Mikä sillä nyt tuli? Danille. Listen to your heart when he's calling for you. Kuka sä oikein luulet olevas? Daniel. Mitä sä oikein sanoit Charlottelle? Se itkee tuolla jo. Ihan sama. Wow. Hetkonen. Mä kysyin, mitä sä sanoit Charlottelle? Se lähetti mulle kirjeen, jossa se sanoi, että se tykkää.